Joo, se olisi torstai-aamu ja pitäisi rupea päästelemään pussista jarruja ylös ja suunnata kohti Oulua. Semmonen 8 tuntia ainakin olisi ajomatkani. Mutta ei se, siitä se lähtee Rossikausi 2025 pikkuhiljaa käyntiin. Ensimmäinen kisareissu aloiteltu. Millä fiiliksi? Ihan hyvin. Rennoin fiiliksi. Mitä odotuksia? Saatais nähtyä aiheja kilpailuja. Hyvä. Matka turhan pitkä. Mitä? Matka ehkä turhan pitkä. Eihän tää on se kun ajaa vaan. Aivan. Joo, sitä olisi vihdoin ja viimein saavuttu Oulutsoneen. Tai täällä on oltu jo paikalla joku 1,5 tuntia. Ja varikko pilttuu, kaikki olisi saatu valmiiksi. Et huomisia reenejä oikeastaan odotellessa. Oikeastaan hyvillä fiiliksillä huomiseen kisaan. Sanotaanko näin, ei mitään ressiä. Katsotaan mikä vauhti riittää ja mitä on katsellut tuossa, niin kalustopäivityksiä on aika paljon tullut monelle muulle, mutta katsotaan mikä Pemarilla kyyti riittää ja me lähdetään saunaan, kun semmonen on luvattu, että se on ollut lämpöisenä. Mitä meille tapahtuu? Meiltä hajosi taas vaihteeksi perä. Missä se hajosi? Siinä suoraan yppyrillä. Mistä oli vähän puhetta, että voiko se niin kuin vaan ajaa, mutta pakko se on ajaa, kun kisoissakin ajetaan kumminkin reippaasti. Mutta ei se mitään pohjannut eikä mitään, niin siihen hajoaa. Päästäänkö me ajaa vielä? Koitetaan päästä. Paha kun on tällä, että tässä saa äkkiä huonoa. Pitäisikö se sammuttaa se ilmalämpö, kun se on kylmennyt? Joo. Sitä ei vielä varmaan lämmityksellä. Ei. Siellä on ne ikkunat auki. Eikö me mennä jos kokeillaan ihan uudestaan? Niin, joo. Niin. Niin hyvä. Riittävän syvä. Kyllä se nyt vaan nasahti siihen. Ei vaan mene mihinkään päin. Mutta me tehdään samoin tehdä tuon pois. Ei kun mä mietin, että kootas katsotaan. Sitä jää noin paljon.
Joo, mä rupean rännäköimään sitä akselia poikki. Joo, mä vedän sitä akselin poikki sieltä. Pyörittää kato sitä aina ja sit vetää se niinku, et sais säilyy se laakerikehä ehjää. Missä sun aurinkolasit on? Ihan oikeesti ajaa suoraan luukku auki ja kyytiin, kun vielä liikkuu. Ottaa pussi valmiiksi tohon noin pikkasen vinoon, näin, että pääsee suoraan ajaa kyytiin. Menee vähän matkaa, mutta ei se kyllä pitemmällä. Niin, naputtaa sitä. Onko siinä kaikki palikot on jo valmiina? Ei tähän vaihda tuo laikkiva vuonna. Kunnes huomataan, että se pääsee. Mulla on tää sormi. Siihen laittaa joku Täytyy laittaa nyt, kun se lähtee menee. iso hylsy. Mä otan tosta Eikö se ollut se kartio siinä se, millä te löitte äsken? Oli niin, siinä kapala se jossain kartio. Niin. Hei, mutta mä otan tosta isosta hylsysarvesta. Miksei sä pannut tuota rilliin? Kato vähäksi aika lämpiimän, niin menis. En mä sitä. Sormen pudottaa. Laittaa siihen piilejä. Joo, ei se mitään, kyllä se kallis sunokokin on ihan hyvä maku. Tää menee ihan helposti. Kato kun ettei se lyö sen. Niin se mä just teillä sitä päätä. Eikö me saada se pultilkin jo? Ei vielä ihan. Älä lyö ohi. Otetaan tähän alempaan. Mä voin lupaa, että perään kanssa saatte ihan yhden oluen ottaa. Tuolla on vittu hiekkalapio ja vittu kaiken näköisiä liian paljon kaikki tavaroita. Ajetaan se pidemmälle. Käännetään ne nyt niin siihen asentoon, että varmasti niinku... Kiristetään. Niin. No sehän lähti Itsestään. Se pelkäs joku näkyy toi asennustyökalu. Laita toisin vähän. Lukkis vielä perkele. Voi Jeesus, kauhea ruuvaaminen. Pyörittää, mutta kun on lukkopuoli, niin ei se mene. Nyt se on niinku siinä oikeassa asennossa. Mut pitäisikö se nyt kirraa tuossa päällä? Että ne menee oikeaan kohtaan. Syvennä se tuolla. No, laitetaan näin. Ja sitten kiristetään ne niinku siihen. Vaikka koitetaan nyt sillä lailla sitten siihen. Ja tähän jos kiinni heti kannattaa. Oi! Sitten toinen Mä vaan kiristän toisen nyt. Nyt tää toinen puoli, oliko se hyvä? varmaan. Jos ei meillä saa mennä kyselemään Dynamon talliin kun menee, niin siellä Ei oo, kun ne ajaa nelivetoa. Niille ei yhtään takapetoa. Tää on. ei voi tietää mitä niillä on. Kirjoitan tonkin. Ihan vaan varmuuden vuoksi. Ihan vaan. Ja sit tuolta tonni. Poppai. Tuolta poppai. Joo. No niin, mutta ei se ihan keskelle mennyt. Ei se nyt. Nyt pitäisikö se ottaa silti nyt niillä apupiteillä? Nyt puristin. Joo, niin. Nyt se lähtee. Ei uudestaan tullut.
Tuu sekin kohta kiinni. Minä saatana... Toinen meni jo, kato, ihan pitää sun siirtää toinen. Vähän ottaa auki. Ei, kato, meneekö näin jos näin. Ei se kumminkaan sitten pure siitä kauhean kovaa, mutta... Sun täytyy pistää sit tähän väliin, jos sä käytät, niin editoit, niin 2 hours later. Nyt se lähtee. Joo, nyt lähtee. Öljyy tähänkin, niin... Onko nyt siinä? Ei mitään, tuosta veti tuosta heti tonne. Se just. Se oli ihan niinku siinä jo. Niin, lähes. Lähteekö tuolta, lähteekö? Ei siitä vielä lähde mitään pois. Ei lähde. Mutta toi pitäisi jossain vaiheessa, toi Tefa kohta lähtee, mutta se ei ole vaan vielä lähtenyt. Lähtee se samalla. Kyllä se lähtee, kun se irtoaa. Niin, siinä sama. Se lähtee se siitä, kun se irtoaa. Mä pitän kumminkin tota. Varmaan jotenkin. Simosellakin on mut kotona. Joo. Meillä ei ois kotona. Ei oo tarvinnut vaihtaa. Sinne Mikkosen pitkä. Mä en tiedä edes missä Mikkonen on. Jensenillä voi olla. Jensseni on ihan tossa iso. Sanoisikko valmis? Pitääkö se olla vakio? Ei Jensenillä ole. Tää on JS-voiman diabolan vetoa. Kolman perään. Niin no juu, pitää niin. Mä koitan nyt pitää sitä sit siinä. Niin kuin puoli lähtee. Niin, nyt se lähtee. Nyt se lähtee. Nyt lähtee osa. No nyt sekin meni sinne. Älä nyt näin. Tässä ei oo enää kuin tää yksi. Pari osaa enää. Ei oo paljon. Ei oo paljon enää. Nyt se lähtee. Seuraavaksi se lähtee. Pitäisikö toi nyt tässä kertaa? Aika mones. Joo, nyt se lähtee. Ehkä se koko ajan on kuvannut. Nyt sanoo jotain. Me laitetaan se kohta kasaan. Se on enää kasaamista vaiheessa. Näyttää melkein silleen, että oot puolen pussin työkalut tyhjennetty siihen kaikki hyötykäytetty. Tiedätkö Lena, huomenna ei yksikään työkalu löydä paikkaa, tai siis niin kuin tämän jälkeen vielä löydä paikkaa, niin kuin joku istuu päivä ja pistää ne paikalle. Vaarallista. Miten meidän kävi? Hyvin huono. Missä? Hei! Hyvin kävi. Kuntoon tuli. Pitää soittaa. Mitä tänään tapahtuu? Mitä meidän pitäisi ajaa? Aja. Joo. Nyt testataan vanhan Bonderin ja sitten toi 10 aletaan ajaa. Tai sen jälkeen. Lähtö 11. Mut tänään ajetaan. Joo. Jos se kestää ton Bonderin testauksen. Siitä sitten ei paljon vaan. Hyvä. Ajetaan. Sitten numero 13, Mika Uinti.
Mutta jo monta ruuaa Toyota Corolla 66 ja Vilja Vainikäärä Pemari ja Esa Ikonen, Jumat A ja EMV. Siinä on muuten vähän eri vuosimallien demareita tuossa viimeisessä. Oliko se Ikosen 1500 jotain toinen, se on sieltä 70-luvulta se on tuo demari. Ikonen ajaa Vilja Valossa pikkusen uudempaan kautta, mutta ihan tässä sitten ja vielä siinä. Mutta se näyttää, että uitolle se taisi tässä vaiheessa, mutta nyt kun oli pikkusen hierottiin poskia tuossa ensimmäisessä mutkassa ja siinä oli Rikusmyyjillä kyllä parempi tuo lähtöpaikka ja pystyi sen ykköspaikan sitä ottamaan, mutta on letka siinä vielä ja on se Vilja vaan nyt ajaa myös tuon porukan kiinni. Uittotekee ratkautunut menee heti tuonne tuossa sitten uitolla eilen Mikkonen käy vähän nyt tuossa kohtaa ja auto lensi aika vinossa tuosta ja mikä on uitto, mutta valkoinen lippusyynä on oikominen. Varoitusoikomisesta. Mutta joo, uitto vähän laskeutu eilen, elikkä mitenkä se sanotaan, se oli ländäämistä. Joo, niin se olikin joo. Kun hyppyristä tullaan alas, niin sehän on ländäämistä. Mä oon tullut kerran kanssa, mä kokeilin niin mä tein semmosen helikopterin. Älkää nyt käsittäkö väärin, se helikopteri on sellainen helikopteri, mikä tehdään tuolla laskettelun itsestä hyppyristä. Ei tällaisia muita helikopterita, vaan se laskettelun helikopteri. Ja no, se läntäys tuli niin, että mä tulin selälle alas. Se oli tosi näyttävää, mutta se oli sellaista vähän niin kuin sellaista ilman pihalle puhaltavaa laskeutumista. Ei sellaista Miltäs tuntuu eka lähtö? Ihan hyvältä, auto toimii ja kulkuja ainakin piisaa omaan mieleen. Saisi olla kyllä tehoa enemmän. Selailla niitä hetken päästä vielä ei tiedetä ja nyt se tulee Ikäheimonen pistää kymmenyksen turvin tuon kätkipaikan. Tuomas Venäläinen menee kakkoseksi, Jesse Silvasti kolmas, Sinoniemi neljäs, viides Mikko Simonen. Saattaa sitä käydä läpi, mutta katsotaan sitten sitä portisyttämistä tai haitista tuolta maalämpistä. Sieltä löydätte noita erän tuloksia. Sitten Jonttu Rajala, Jose Viljama, Ville Mikkonen ja Hanna Liinamaa. Vihreistä pemareista siellä on Mikkonen kärjessä. Kärjessä sitten välissä on Jonttu Finni ja sitten Jose Viljama, Hanna Liinamaa. Neljäntenä. Täällä vaihteletaan samalla koneelta näitä. Näin Openin luokat tohon ja päästään seuraamaan sitä seuraavaksi. Tästä taas lyödään sitten pohja-aika saman luokan karkeloihin ja sitä lähdetään sitten rikkomaan. Rajala ja Viljala ja sitten se on vielä tekemättä Liinamaalla ja Ville Mikkosella. Mikkonen painaa sillä Suomestaria jälleen. Mutta me kaikki muut herrat, miehet ja naismaiset sitten väistelivät kun puskurin parasta, että sitä menneitä nostaamaan sitten 1000 palasiksi, vaan
lähtivät nätisti siinä, niin saat vielä ehkä sen ehjänä sitten taas. Pannaan vähän ralliteippiä, poppiippiä ja nippareita, niin saadaan taas sitten tuon peräosastokin kuntoon, auton perä. Juttu ei aivan kiinni saa. Joo, väistää vaan. Joo, olisi toiselta alkuerät ajettu ja auto toimii ja ajo palettaa koko ajan paremmalle. Ja vauhtia löytyy tietysti koko talven, kun on ollut melkein ajamassa. Kyllä se siitä. Positiivisesti mieli 3 erää. Aha, härkästä enää. Anttila Viljava ja Lahti. Valmiina. Vähän se Lahdenheiniä on. Sitten Anttila ja Viljava vähän tällaisesta seuraavasta paikasta. Olli Lahti painaa maisemaa. Katsotaan nyt sitten, minkälaiseen vauhtiin tämä kiihottaa Olli Lahdinen. Nyt saa päästää puhdasta rataa. Lähtö se oli sillä niin sanotusti täydellinen. Ei ollut mitään hässäkkää kummallakaan puolella. Ei mitään säätöä, vaan kaikki omaan ajoon. Alkaa sitten härrää. Nousee sinne. Tuntumaan. Pitää koko ajan viskaan. Lahti tässä helpolla päässä. Pitää pistää sitten. Kyllä tossa on toisen eteen tästä puolesta tulee yhtä kärkikaksikosta. Kärkijärjestys Lahdella. Sama suoralla sitten. Mitä se nyt oli 7-kertainen jääradan mestari Anttila. Ihan varmasti ensi talvena, kun Paltamossa taas jäärataa ajetaan, niin tulkaa sinne ja kokeilkaa voittaa Iikka Anttila. Jos voitat Iikka Anttila, niin mä veikkaan, että silloin on mestaruus ainakin kovin lähellä. Aha, no. Anttila voittaa sieltä. Jääradalla ei ole tommosia hyppyreitä kyllä. Toiseksi. Vauhtia kyllä riittää kyllä sitten senkin edessä. Mutta tosiaan. Sitä on jo tehty, rata on jo merkattu ensi talveksi. Vielä kestää hetki, että saadaan kalustoa sinne. Siellä on pojut laitettu. Ja nyt ei kukaan ainakaan väittää, että ei ole hyvissä ajoin kerrottu, että ensi talvena ajetaan jääradan SM Paltamossa. Mä sanoin, että jätettiin viime viikkoon kertominen. Mä kerron nyt. Tässä vaiheessa. Tiedätte valmistautua. Syksyllä on auto pikku huolto sinne ja nyt tulee sitten Olli Lahti. Sieltä ja antaa voiton 227. Joo, se olisi 3. alkuerä ajettu. 10 sakkiin kun me mentiin, mutta ei ole vielä tarkistettu. Auto toimii, niin nyt katsotaan mihinkä matka riittää, että päästäänkö johonkin finaaliin. Se on plussaa, jos päästään edes se. Moisen temppu, siinä ei montaa senttiä ollut. Sitten mennään 2VD Openiin ja sieltä C-finaalia. Sama laulu, 2 jatkaa. 91 Rikus Nyk, 56 Toni Ketomäki, siinä eturivi. Kakkosrivi, Jose Viljava ja Esa Ikonen. Viljava siellä 3. Ikonen 4. Sitten rulli Mika Savolainen ja Jukka Leinonen. Eltainen Ready to Race valo syttyy.
mennään sitten Ratsastameen komennustarikkuus. Ykköspaikalla tuli Ketomäki kakkosena, Viljava kolmantena. Katsotaan meneekö sieltä heti joku, kyllä menee. Ikonen. Ensimmäinen kierros taitettu ja ollaan nyt katsoen tärkeäksi. Tarttumassa etenee vain yksi jokeri. Teettimän on Esa Ikosella ja Ikonen siinä ajaa on tällä hetkellä ainakin saavuttanut kyllä Leinosta mielestäni sen verran, että Leinosella on kyllä tukala nousella sieltä. Ikonen tulee menemään ohi. Mutta nyt menee Viljava, menee jokerille ja nyt menee Leijonenkin. Katsotaan kuulua aivan muuta enää. Vaan siihen väliin sieltä tullaan. Ikonen nousee siihen neljänneksi ja viidenneksi. Viljava on neljäntenä ja kärjessä. Savolaisella Kärkikakkus on repääntynyt tuolla kun useamman 10 metrin välisen eron ja Savolainen ei ihan pääsenyt siihen, ei saa sitä vauhtia nyt menee sitten Ketomäki. Tässä on tuossa jokerissa, kun aina tietysti tuottaa ylös pariksi, niin siellä saattaa tehdä vielä yhdessä, mutta ei tee Ketomäki sillä, että päästään sieltä miestään. Vähän varovaisesti näyttävästi pienellä pompulla takaisin radalle. Jokerille menemään. Niin kun nyt siellä alkaa olla kyllä. Se alkaa olla homma taputeltu siinä mielessä, hänellä on kyllä paikka, jos siellä jos vain laitteet toimii. Kun se toimii, niin ei hänen päivänä. Savolainen nousee ja nyt ykköspaikalle. Nyt tulee siihen Ketomäen eteen. Ja enää vain Savolaisella on jokeri tekemättä. Siellä eturengas loksuu nyt sitten ja Ketomäen peli on pelattu, eli Savolainen on nyt kiinni siinä finaalipaikassa. Missä kohtaa on Viljava? Onko riittävän lähellä? Nyt menee Savolainen sitten jokerille. Kuinka lähellä on Viljava? Pääseekö sieltä nousemaan Viljava? Pääsee ja vielä pikkusen Savolainen hyppää vinoon. Ja Viljava nousee kakkospaikalle. Kaikki näytti hyvältä Ketomäen osalta, mutta siellä pestää autosta etupäästä jotain ripustuksia ja sen jälkeen nyt ottaa tässä. Ja nyt on B-finaali. Nyt on kaikki valmiina. Sitten vihreillä lähdetään. On myös, mutta Koski lähtee sieltä ulkoa nyt. Kuinkahan tuossa päättyy? Nyt on Salosella ongelmia. Kaikki hiittävät sieltä, mutta mennään vasemmalta oikealta ohi. Rajala myös tippuu jonnekin. Siinä jäi Jonttukin vähän jotenkin ikään kuin pussiin ja hänellä meni vähän pasmat sekaisin. Minusta nyt Jontusta niin voidaan sanoa, että meni pasmat sekaisin, mutta joka tapauksessa siinä oli vähän tapahtumaa, kun Salosella auto hyytyi tuonne ensimmäiseen kaarteeseen, niin se sotki vähän kaikkien suunnitelmia ja Rajala sitten tekee sen, minkä Rajala yleensä tekee. Jonttu käy ajamassa jokeri heti pois. Tietää, hän tuntee, että kaikki ei onnistu. Kohdallaan kaikki ei mennyt nappiin tuossa lähdössä ja Jonttu menee.
tunnetaan. Salonen olisi ollut varten otettava kilpailija myös tuolla A-finaalissa ja A-finaaliin totta kai tästä lähdöstä, mutta tällaista se joskus. Autourheilu on. Nyt menee sitten Koski Jokerille. Viljava nousee edelle. Ja katsotaan miten käy Rajalalle. Ei pääse kuittaamaan siihen. Koski nousee sieltä, tai nyt pääsee sitten Jottu sisälle ja menee ohi. Nousee Valtteri Kosken edelle. Eli tätä se mestari tekee. Kaikkensa siellä. Näyttää radan ja vähän enemmänkin hyvät, että menee ja takaisin. Kun tietää tilanteen, tämä voi maksaa sen A-finaalipaikan. Nyt on jo se Viljava siinä seuraavana, joutuu liipasimella, mutta ei anna Koski sitten piiruakaan periksi, eikä luovuta tätä taistelua, ei sitten varmasti. Kärjestä mennään nyt 1 ja 2 menevät Jokerille. Jensen käy Jokerin ajamassa, ja nyt siinä on Jose Viljava välissä, ja Viljava on tässä nyt oikeastaan aika ison asian vartijana. Kun Viljava tuosta nyt lähtee Koski sitten, tulee sieltä ulkoa, kurkkaa sieltä. Ja olisi, kyllä siinä menohaluja olisi. Maska on kasassa, Jensen takana. Vain Viljavalla on se Jokeri tekemättä tuosta välistä. Eli tällä hetkellä näyttää siltä, että Jensen sekä Rajala olisivat tästä nousemassa, mutta kun Koski on aivan toista mieltä ja käy koko ajan siellä rajua taistelua Joni-Pekka Rajalan kanssa. Nyt nousee Koski on sinne, nousee rinnalle, mutta seuraava mutka se kääntyy vasemmalle. Sieltä ei, vaikka nousee siinä edellisessä mutkassa rinnalle, niin ei pääse sieltä kuittamaan. Viljavalle Jokerille nyt menetään sitä paikassa tippuu Veskan hännille. Harmi, että Salonen joutuu tätä taistelua ja tätä upeaa näytelmää seurata tuolta radan varresta. Olisi nähty mielellään Salonenkin mukana tässä. Nyt tulee Koski sieltä ulkoa. Tässä samassa kohtaa. Nyt nousee sitä rinnalle. Nyt on Jensen vähän tarkkana. Siinä Koski painaa ohi. Nousee kakkospaikalle. Nyt nousee sieltä. Nousee ja Rajalan viereen. Meneekö Koski aina tuonne ykköspaikalle asti? Jensen lisää pintonsa. Ei päästä sieltä ohittamaan. Ja Koski käy ulkoa sieltä kokeilemassa ja kiertää ulkoa Jensenin ohi. Onko Jensenin autossa jotain häikkää? Nyt on siinä 3. paikalla. Jensen on edelleen kuitenkin 2. paikalla. Jensen on 2. paikalla. Pystyykö pitämään tuon paikkansa vielä tuossa, kun nyt on siinä todella lähellä. Tulee aivan rinnalle jo Rouseeko nyt sieltä. Tulee rinnalle ja näyttää siltä, että pystyy painamaan sen noin. B-finaali ajettu, sinne noustiin C-finaalista, ihme kyllä, ja lopputulos B-finaalin 5. Ja täytyy kyllä olla tyytyväinen. Ekaksi kisaksi, mitä kun ajattelee viime vuotta, niin todella kyllä, hyvin. Kyllä, ja remontin määrä mikä oli eilen. Juuri näin. Hienoa. Siitä on hyvä jatko. Joo, se olisi just kotiuduttu Oulun rallycross-kisasta ja siellä meni oikein putkeen. Päästiin C-finaaliin ja sieltä noustiin B-finaaliin ja siinä käytiin vähän maistamassa jo A-finaaliin nousuakin, mutta lisälenkkihommat vähän ei mennyt sillain kuin olisi toivonnut, mutta näille ei voi mitään. Ja paina tiliä seurantaan, tykkää videosta, heitä jotain kommenttia, mihin haluat parannusta tai haluat kuulla jotain uutta tai mihin pitää panostaa. Mutta ei muuta kuin seuraavan videon pariin.